Mä oon pahoillani, mutta mä en voi tehdä teidän kaikkien tämmöisiä niinku tyyppejä niinku videolle, koska mulla ei oo aikaa niinku. Ja mä en pysty tekemään kauheasti memejäkään, niin se on vähän ongelma, koska mulla on tommoista vähän kiilettä, tai ei kiilettä vaan, niin. Mut se tiedotusvideossa piti niinku vähän niinku ilmoittaa, että mitä videoita mä voisin tehdä, eikä kysyä, että voiks mä tehdä tyypin teille. Koska kun yleensä tyyppi on myös sitä, että tyyppi pitää keksiä itse. Enkä vaan harmillisesti voi tehdä myöskään memejä. Et niin ne memet. Ne memetkin on tämmösiä, katsokaas. Mä en pysty tekemään memejäkään, koska mä en osaa piirtää, mä oon sen verran huono. Mut oikeesti se oli, koska mä en pysty toteuttamaan teidän kaikkien toiveita. Ja se paitsi mun piti jotain semmosia esineet. Kun mä en voi tehdä niitä tyyppejä, niin se on vähän ongelma, koska teidän pitäis itse keksiä tyyppi. Tai niin. Koska en mä voi kaikkien tyyppejä tehdä ja niin edespäin. Eikä se oli, koska eikä teidän pitää keksiä itse tyyppejä niin. Ja mulle pitää ehdottaa vaan, jos että millaisen video mä tekisin ja ne memet, niitä mä en osaa tehdä. Joten se oli. Ja vielä yksi juttu tähän loppuun ennen kuin mä lopetan tämän videon. Tää pitää aika kumittaa. Ja todellakin anteeksi. Ja moikka!